Ajatteleminen on vaikeaa. Niin kuin olemme voineet huomata, se on vaikeaa myöskin ylimmällä poliittisella tasolla. Useimmiten näyttää siltä, että se on reagointia, ja reagointi ei välttämättä ole ajattelua. Vuosia sitten mä pidin luentoa yritysjohtajille, jota oli suurin piirtein sama määrä kuin teitä täällä nyt. Ja aloitin sen tällä samalla ajatuksella ajattelusta. Eli että ajatteleminen ei ole helppoa ja se ei ole joka miehen oikeus. Ja pyysin heitä sulkemaan silmänsä, ajattelemaan minuutin ajan mitä tahansa kiinteästi yhtä asiaa. Sai olla vaikka kukka tai vaimo tai koira tai mikä hyvänsä, mutta ajatelkaa vain sitä yhtä asiaa. Älkää mitään muuta. Eikä mitään taukoa, vaan pitää koko ajan ajatella sitä. Kului noin 20 sekuntia, kun ensimmäiset rupesivat tirskumaan, koska se ei yleensä onnistu. Se on poikkeusyksilö, joka onnistuu ajattelemaan minuutin yhtä tiettyä asiaa. Mutta senpä vuoksi voin kertoa, että minun tapani ajatella, kun olen siihen tuolla tavalla aika huono, on kirjoittaa. Eli kirjoittaminen on ajattelun taltioiva muoto, jolloin voi palata rivin taaksepäin, jos varsinkin vanhemmalla ei ole unohtaa, mitä juuri oli ajatellut. Se näkyy sieltä. Ja niinpä minä kirjoitin myöskin tämän puheen myöskin sitä varten, että se tullaan julkaisemaan sitten Kari Arvolan toimituspäällikkömme rajusti editoimana ja sensuroimana Naapurustojen Sanomissa. Tähän Naapurustojen Sanomiin mä kirjoitin jokin aika sitten, tai julkaisin siellä synkän tekstin otsikolla Pimeys laskeutuu. Sitten aika monet antoivat minulle palautetta ja ihmettelivät, että miksi seuran perustaja, se pitäisi olla toivorikas eikä näin pessimistinen, eikö mä näe mitään toivoa eikä minkäänlaista valon pilkahdusta. Silloin kun tuota tekstiä tein, oli yö ja olin aika väsynyt ja kieltämättä en nähnyt oikein minkäännäköistä toivoa Suomen tilanteessa, koska tämän valtakunnan narratiivi on niin synkkä ja niin toivoton, niin umpikujaan johtava. Että mieleen tuli hyvin kauan sitten kirjoittamani runon säe, se oli vuonna 1982, jonka olen myöskin julkaistu jossakin. Se runosäe kuuluu, eikö mihinkään pääse kuin loppuun. Mä en julkaissut tuolloin Naapurustojen Sanomissa äskettäin tätä tekstiä kokonaan ja nyt luen sen lopun. Suren Suomea, joka on muuttunut fiktioksi. Juuri nyt minusta on poistunut tunne, että tämä Suomi on minun isänmaani. Sillä ei isänmaa tarkoita rajojen sisällä olevaa maantieteellistä aluetta, vaan kaikkea sitä, mitä on rajojen sisäpuolella. Kansaa, ihmisiä, ihmisten yhteisyyttä, läheisyyttä, yhteisiä kokemuksia, toiveita, yhteisiä tavoitteita, yhteistä työtä ja jopa yhteistä surua. Olen miettinyt tätä kummallista asiaa, kansaa, joka on horjuvan itsetuntonsa takia ollut vietävissä selkkauksiin ja sotiin kerta toisensa jälkeen. Viejänä näihin kuolemantansseihin on aina ollut kapea, korkeahenkinen eliitti. Sen eliitinkään itsetunnossa ei ole kehumista, sillä historia kertoo, että se on kerta toisensa jälkeen turvautunut vieraan apuun, päinvastoin kuin erääseen kirjeen on kirjoitettu. Saksan, Ranskan, Englannin ja nyt meren takaisen rakkaan ystävänsä Yhdysvaltojen apuun. Tämä eliitti, joka ei siis tarkoita, kuten usein olen sanonut, älymystöä, joskus se on se vastakohta, se ei ole koskaan uskonut itsenäiseen Suomeen. Lukekaa Juhani Suomen uusi teos Kuin lastulaineella,
Se kertoo kirjan nimen mukaisesti sinne tänne keikkuneesta valtionjohdosta 20-luvulla. Mutta me saimme kuitenkin elää pitkän rauhan ajan, joka Paasikiven ja Kekkosen ansiosta vakiintui hyväksi naapuruudeksi kaikkiin suuntiin, myös ja erityisesti Neuvostoliittoon, joka on ollut aina Suomen strateginen naapuri. Kun tuo aika päättyi Neuvostoliiton hajoamiseen, kesti vain 4 vuotta, kun tämä eliittimme jo heitti Suomen Euroopan unionin syliin. 4 vuotta itsenäisyyttä. Siitä pitäen verhojen takanaan valmisteltiin NATO-liittoa ja sitten myös kahdenvälistä sotilaallista diiliä USA:n kanssa. Ja kun se toteutuu, olemme eliitin mielestä turvassa. 2 suurvallan ydinaseen sateenvarjon alla, valmiina taistelukenttänä vuoden 1939 malliin. Keijo Korhonen sanoi, edesmennyt entinen ulkoministerimme, että tätä hullujen huonetta johtavat potilaat. Ja mä hyvin pitkän aikaa luulin, että se oli vitsi. Tuo yön masennus aikanaan sitten tai väsymys unen myötä katosi. Ja aika moni sen jälkeen kuitenkin on muuten kysellyt puhelimessa ja viesteissä, että olenko mä jotenkin luovuttamassa tai saamassa hermonorouksen. Ja siihen pitää vastata, että ehdottomasti en. Kun mun poikani oli tommonen kaasupullon kokoinen, vähän ei niin paksu, mutta yhtä pitkä. Me kävimme usein jääkiekko-otteluissa. Hän oli Helsingin IFK:n intohimoinen kannattaja. Ja kun vastustajan laukuma kiekko joskus kimmahti tolppaan, siis IFK:n tolppaan, niin tämä poika huusi keuhkojen täydeltä, ei lähelläkään. Ja sama voi sanoa omasta tilanteestani. Mä nukun hyvin, syön hyvin, taistelumieli on korkealla. Lisäksi olen hankkinut jo kauan sitten kotiini vakituisen psykiatrin huolehtimaan mun voinnista. Mä suosittelen samaa kaikille. Oma kotipsykiatri, kun on käsien ulottuvilla, se on paljon tärkeämpi kuin esimerkiksi maalämpöpumppu tai uusi kännykkä. Varsinkin jos rakastaa sitä psykiatria, kuten minä. Mutta itse asiassa mun mielestä koko Suomi olisi nyt psykiatrisen hoidon tarpeessa, sillä me elämme nyt maassa, jonka taudin oireisiin kuuluu merkillinen psykosomaattinen ilmiö, pelon, uhon ja vihan yhdistelmä. Kotona mulla on opetettu, että kysymys on psykoosia muistuttavasta tilasta, eli todellisuuden katoamisesta tai ainakin sen rajoittumisesta. Jos se, mitä silmät eivät näe, ei ole kivaa, jos se, mitä silmät näkevät, ei ole kivaa, silmät suljetaan. Tai jos se, mitä naapuri sanoo, ei ole miellyttävää, pannaan tulpat korviin ja heti tuntuu ikään kuin paremmalta. Tässä maassa on nyt meluista, hiljaista ja pimeää. Mä olen menettänyt parin vuoden aikana kavereita ja ystäviä. Luulen, että aika monilla meistä on samanlaisia kokemuksia. Ja lohtu on tietysti se, että tilalle on tullut uusia. Mä en uskalla kutsua kaikkia naapuriseuralaisia vielä ystävikseni, mutta hankalina hetkinä, joita tähän on kyllä kertynyt. Te olette ollut elämänlanka ja auttaneet uskomaan siihen, että toisenlainen aika tulee joskus ja ennen kaikkea, että Suomessa on vielä ihmisiä, jotka uskaltavat ajatella itse, eivätkä ole pelkkiä nyökyttelijöitä. Vaikeat ajat pelkistävät asioita. Ystävyys jalostuu tai katoaa. Yksinäisyys muuttuu kidutukseksi ja rakkauden aitoutta koetellaan. Mä olen ollut sitä mieltä, että tosi ystäviä voi olla elämän aikana enintään 3. Sen verran minulla on ollut, 2 heistä on kuollut ja 1 poistui, kun yritin keskustella sivistyneesti NATO-jäsenyydestä.
Tämä paha poika Charles Bukowski on sanonut, että jos haluat tietää, ketkä ovat todellisia sun ystäviä, niin hankki itsellesi vankeustuomio. Tuo Kari Arvolankaus, joka voisi nostaa sekunniksi pystyyn. Hän on meidän lehtimme toimituspäivä. Nousu nyt. Nousu kestää sekunniksi. No niin. Kari, joka on mun oikea jalka ja vasen käsi ja sen lisäksi paljon muuta, on toimituspäällikkönä, näkee suurimman vaivan, kun tehdään naapuriseuran sanomia. Niin tuon Karin kanssa me ollaan niin puolileikillä keskusteltu tai mietitty, että jos jatketaan tätä rohkeaa normaalia, eli normaalia journalismia, mehän tehdään vain normaalia journalismia, jota luitte ja katsoitte vielä muutama vuosi sitten yleisesti kaikista meidän mediamme eri osasista. Sellaista me vaan teemme, ei mitään kapinaa tai provokaatiota. Mutta jos me tämmöistä työtä jatkamme, saatamme olla kohta sellikavereita. Et siinä sitten ystävyys ja deodorantti punnitaan. Mutta vaikka on kuinka vahva ihminen ja vaikka kuinka lujasti uskoo asiaansa, on pakko myöntää, että ulkoinen paine tuntuu. Enkä mä nyt tarkoita pelkästään meidänkin saamia tappouhkauksia tai nimettömiä viestejä, jossa meillä on muun muassa kerrottu, että Tammisaaren keskitysleiri suljettiin liian aikaisin. Ja mehän Pirkon kanssa asutaan siinä 2 kilometrin päässä, että olisi aika lyhyt kyyditysmatka. Ekologinen. Ekologinen. Mä tarkoitan myös tämmöisiä loukkauksia, solvauksia, halveksuntaa, nimittelyä ja ihmisten psyykkeen vaikuttamista, keskusteluyhteyksien julmaa katkaisemista. Mä ajattelen suurella myötätunnolla teitä, jotka olette joutuneet samanlaisen käytöksen kohteeksi. Ja myös esimerkiksi teitä tai heitä tai teitä Venäjän suurlähetystön työntekijöitä. Ei voi olla kovin helppoa. Tällaista se on elämä ja diplomatia maailman onnellisimmassa maassa. Olen itse lopettanut yleisön osastojen ja mielipidepalstojen lukemisen ja suosittelen sitä samaa kaikille. Sen tähden, että omaa mieltään kannattaa suojella. Ei pidä päästää pahuutta ihon alle. Naapuriseuran toiminta on vasta alussa. Mehän ruvettiin tähän touhuun vasta 5 kuukautta sitten, vaikka täytyy sanoa, että tuntuu pidemmältä sen aikaa. Ja mulla on selvinnyt, että niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, että yksi tämän seuran tulevista tärkeimmistä tehtävistä on yhteydenpito ja huolehtiminen toinen toisistamme. Oma verkkolehtemme julkaisee uutisia ja artikkeleita, joilla yritämme tasapainottaa yksipuolisen median viestintää. Pidämme erittäin tärkeänä, että ikkuna olisi auki kaikkiin ilmansuuntiin. Meillä on hyvä kirjeenvaihtaja, nimimerkki Vasili, hyvällä näköisellä paikalla Moskovassa, ja hänen työllään on suuri merkitys, kun kaikki valtamedian Venäjän uutiset ovat sitä, mitä ovat. Mutta tästä eteenpäin me yritämme kehittää jäsenten välisiä yhteyksiä eri tavoin. Lehti- ja Facebook-sivut ovat yksi väline, tämmöistä tilaisuutta toinen, mutta ei niitä jaksa joka viikko eikä pidäkään joka viikko järjestää. Sen lisäksi tulemme järjestämään matkoja naapuriimme, niistä kertoo Jaana Niinikorpi hetken kuluttua lisää. Mutta kun tiedän, että meidän joukossamme on paljon yksin eläjiä ja yksinäisyydestä kärsiviä, yritämme löytää myös keinoja yhdistää heitä toisiinsa. Nämä paikalliset naapuriseuran osastot, joita hiljalleen syntyy, kiitos nimimerkki Tervaksen, Heikki Tervahatun, on hyvä ratkaisu, mutta avaamme myös Facebookiin henkilökohtaisen yhteyksen ryhmän tai huoneen. Uskon, että sieltä löytyy puhekumppaneita, eikä mä nyt hirveästi panna hanttiin, jos sitä romanssejakin koituisi. Useimmat meistä me olemme sen sukupolven lapsia, joka koki sodat. Ei itse,
mutta nimenomaan tämä sukupolven lapsena, joka oli sodassa. Minun isäni oli sotilas. Mä puhun hänen kanssaan sodasta yhden ainoan kerran. Hän istui silloin kennutuolissa vanhana ukkona, suoraan sanoen nuorempana kuin minä olen nyt. Ja sanoi jotakin, joka jäi mun mieleeni pysyvästi. Ihmiset pannaan tekemään kauheuksia, koska johtajien järki ei riitä rauhaan. 3 sukupolvea rakensi sodan repimästä köyhästä maasta upporikkaan ja hyvinvoivan. Minä synnyin pari vuotta Lapin sodan ja päättymisen jälkeen ja mun muistikuvat alkavat Ivalosta ja Tornionjokivarresta, poltetusta ja uudelleen rakennettavista kylistä, keskeltä hiljaisten ihmisten arkielämää. Peltoja raivattiin, tehtiin heinää, nostettiin pottua, pysytettiin taloja, uurastettiin ja uuvuttiin. Mä olen nähnyt Suomen nousun, työtaistelut, sovinnot ja kaupunkien kasvun ja maaseudun rajut muutokset. Mä näin Kekkosen valtakauden alusta loppuun asti. Ja kun mä olin noin 40-vuotias päätoimittaja yhdessä lehdessä Uudessa Suomessa, mä ymmärsin yhtäkkiä hänen elämäntyönsä valtavuuden, nimittäin rauhaa. Mä ehdin nähdä ennen eläkeikäni pari lamaa, sitten Suomen kukoistuksen, elintason nousun yli äyräiden ja lopulta oireet henkisestä haurastumisesta, tämän pienen eliitin ylimielen, uusrikkaiden korskeuden ja dekadenssin, politiikan rappion EU-oloissa ja sen, miten niin sanottu tavallinen kansa ja maaseutu työnnettiin tämän hyvinvointiyhteiskunnan tanssiparketin laidoille. Mutta vastoinkäymisistä, epäonnistumisista ja vääristä ratkaisusta ja mokauksista huolimatta me rakensimme tämän uskomattoman hyvän kotimaan, meitä edeltänyt sukupolvi ja me boomerit. Sitten alkoi tapahtua. Ensin tuli kummalliset heikot presidentit, sitten yhä oudommat pääministerit. Yksi asettuu tikkatauluksi, toisen mielestä hänen keksintönsä ovat kaikki fantastisia. Kolmas kehitti pesäpallon pelijohtaa viuhkasta ratkaisut kaikkiin maailman ongelmiin. Ja lopuksi tuli muuan päättäväinen nuori nainen, tähdenlento, josta kehittyi robotilailla puhuva vihan yli Papitaran. Ja naapurimaista tehtiin vihollinen. Kaikki siteet katkaistiin, aseistettiin maa valmiiksi NATOon tulla sisään omine aseineen, tukikohtinen joukkooneen. Peloteltiin kansalaiset ja sen tuloksena saatiin täysi tuki ratkaisulle, jolloin Suomessa tehtiin sotaliiton itäraja. Mä olen koko ikäni asunut turvallisessa maassa ja kysyn, että millä oikeudella se turvallinen maa on lakkautettu. Millä oikeudella mitätöity sukupolvien unelmat ja työ? Kuka antoi luvan käyttää Suomea kuin pelimerkkiä ideologisten harhojen toteuttamiseen? Ja kuka on antanut oikeuden päättää koko kansan, siis meidän kaikkien puolesta, Suomen luovuttamisesta vieraan valtion sotaliiton käsiin? Ja missä on meidän suostumuksemme siihen, että maa ajetaan sotatilaan? Kuten useimmat boomerit, mä olen tehnyt töitä yli puoli vuosisataa. Olen ollut ahkera ja jotenkin pärjännytkin, ja minusta tuntuu, että kaikki se on nyt ollut turhaa ja joutavaa. Siis, että minun elämänmittaisella työlläni ei ole mitään merkitystä. Mä tarkoitan, mitä mä sanon. Tää ei ole mitään leikkipuhetta. Sellainen tunne oikeasti, tällainen tyhjyys, se menneen työn suhteen on mun sisälläni. Se kuulostaa itsesäädyltä ja uikutukselta, mutta se ei ole sitä, vaan se on totta. Tätäkään te ette ehkä usko, mutta viime kuukausina, 2-3 kuukauden aikana minusta on tuntunut, että tämä naapuriseuran perustaminen on ollut tärkeintä, mitä me ollaan saanut aikaan. Ja minkä vuoksi? Perustin tämän seuran vihan vimmoissa. Olin raivoissani propagandan torveksi alistuneelle suomalaiselle medialle, itsensä häpäiselle mun entiselle kollegoille. Häväistyneelle journalismille, mutta kun vähän aikaa kulunut ja saimme pystyyn oman verkkolehden, ajatus vähän muuttui.
me painettiin tämän Karin kanssa yötä päivää töitä, varsinkin Kari. Yhtenä päivän TV-uutista tuli uutinen, että joku tunnettu henkilö on kuollut, että tämä Kari kysäsi ohimennen, että luuletko muuten, että mekin kuollaan joskus. Sinä hetkenä me huomasin yhtäkkiä, että me olemme aika iäkkäitä. Lehtiä toimittaa siis hikihatussa 2 vanhaa äijää, jolla on viriliä elämää. No toivorikkoista ajatellen ehkä puoli vuosisataa vielä. Tämä tilannehan on järjetön. Kari voisi keskittyä kirjoittaa kirjoja ja runoja, missä se on ihan hyvä, heittelemään frisbeetä, ei ole niin hyvä, kävelyttämään kiuski koiraansa. Mä voisin soitella haitaria aamusta iltaan. Miksi tällainen hemmetimoinen vaivan näkö? Sen vuoksi, että me emme tee tätä itsellemme. Me emme tee tätä itsellemme siitä simppelistä syystä, että meidän aikamme loppuu kesken. Mä en nimittäin usko, että tämä hyvä naapuruus ehtii rakentua uudelleen meidän elinpäivinämme. Sillä tämä nyt kaivettu juoksuhauta on niin syvä ja niin leveä, ettei sen yli voi harrata. Me ei tehdä tätä itsellemme, vaan lapsillemme ja heidän lapsilleen. Se kuulostaa mahtipontaiselta ja sentimentaaliselta ja romanttiselta ja saa kuulostaa. Monet ovat liittyneet naapuriseuraan, koska täällä on samanhenkisiä ihmisiä, joiden kanssa voi keskustella vapaasti, mutta uskon, että useimpien mielestä mielen pohjalla ainakin alitajuisesti on syvempi ajatus, nimittäin se, että tämä Suomi on arvokas ja kallis asia. Siksi on toimittava ja uskottava, että jonain päivänä me olemme taas oman maamme kansalaisia, emmekä vieraantuneita ja toisiaan vastaan tappelevia alamaisia. Jos mä en tähän uskoisi, niin mä panisin pensselit santaan heti, kun kävelin tuosta ovesta ulos. Voi olla, että kaikkein pimein aika on vasta edessä, mutta nyt jo on nähtävissä, että ihmiset alkavat heräillä eri maissa. Mielenosoitukset, gallupit ja monet merkit viittaavat merkittävien henkilöiden kirjoitukset ja puheet kertovat, että jotain on oikeasti tapahtumassa. Yhdysvalloissa puhutaan jo suuren ääneen käsitteestä The Big Lie, iso valhe. Hälytyskelloja soittaa muun muassa Robert Kennedy Jr., joka on mahdollinen tuleva presidenttiehdokas, jos selviää sinne asti hengissä, sillä vastassa on, kuten hänen sukulaisillaan, isoja voimia. Euroopassa on hiljaisempaa, mutta varsinkin Suomessa, mutta jos me emme usko, niin ketkä sitten? Tai jos me emme tee työtä tämän toiveen eteen, niin ketkä tekevät? Eräs mies kirjoitti vuonna 1875 näin. 1000 rantain partahilla heräjä armas synnyy maahan. Heräjät taivaan rantehilla jo aamun koitto leimuaa. Ikävä yös on haihtuva ja valon riemu voittava. 1000 rantain partahilla heräjä armas synnyin maa. Hänen etunimensä alkoi silloin Zetalla, nykyisin SL, hän oli Zachris Topelius, joka vuonna 1875 määritteli Suomen ja kansan aika mainiolla tarkalla tavalla. Se kirjoitti näin. Mikä Suomi on? Maa monien maiden joukossa. Mikä on isänmaa? Se on meidän suuri kotimme. Me haluamme vahvistaa uskoa siihen, että tämä maa on meidän kotimme. Sisäinen ja ulkoinen sopuisa hyvä naapuruus on isänmaallisuuden korkein muoto, samalla kun se on välttämättömyys. Hyvä naapuruus vaatii hyvää ajattelua. Tyhmien käsissä se ei kestä, kuten nyt näemme. Naapuruus vaatii rehellisyyttä. Valehteleva naapuri on kauhea ajatus. Tunnen tästä syystä ihan oikeasti myötätuntoa Venäjää kohtaan.
hyvä naapuruus vaatii kypsyyttä hyväksyä ja sallia erilaisuutta, eikä ainoastaan sallia, vaan nauttia uteliaasti toisenlaista tavoista, kulttuureista, perinteistä ja uskonnoista. Kaiken lisäksi hyvä naapuruus edellyttää hyvää itsetuntoa, juuri sitä, jonka puutteessa tämä maan ohutkatseinen elitti elää ja huseraa. Huono itsetunto on Suomen ja varsinkin sen ylimystöksi itseään kokevan joukon ongelma. Se näkyy Se näkyy nytkin näyttämisenä, pikkunyrkin näyttämisenä tässä luki. Näkyy nytkin pikkunyrkin näyttämisenä ison selän takaa. Sen huomaa röyhkeytenä, arroganttina käytöksenä ja suoranaisena pahuutena. Se, jonka oma kuva on realistinen ja itsetunto kohdallaan, voi puhua hiljaisella äänellä vaikeistakin asioista. On tullut muotiin sanoa, että Kekkosen aikana me olemme rähmällään. Minä olin tuona aikana melko hyvällä näköalapaikalla, enkä nähnyt rähmällään olevaa kansaa, yksittäisiä matelioita kyllä. Kansa tiesi, että ulkopolitiikassa tulee vastaan hankalia tilanteita, mutta se oli rauhallinen ja Esson baareissa äijät sanovat, että urkki hoitaa. Ja urkki hoitaa. Mä luulen, että tuon pitkänä aikana syntyi harhakäsitys, josta me nyt kärsimme. Tämä kansa oppi nimittäin uskomaan, että maan johdossa on viisaita ihmisiä ja asiat, ongelmat tiedetään ja hoidetaan. Siis että urkin paikalla myöhemmin istuvatkin olivat Kekkosen kaltaisia tai olisivat Kekkosen kaltaisia hyvällä itsetunnolla varustettuja ja kansan parasta ajattelevia viisaita ihmisiä. Ja aika monella on nyt Kekkosta ikävä samaan aikaan, kun jotkut muut potkivat urheasti multaa hänen haudallaan. Suomi on menettänyt johtoajatuksensa. Naapuriseura on isänmaallinen kansalaisjärjestö ja ystävyysseura. Ei ystävyyssanaa pidä pelätä. Se on hyvä ja pehmeä sana silloin, kun se sanotaan avoimesti ja rehellisesti. Ja lopuksi, mun edesmennyt monikymmenvuotinen ystäväni akateemikko Paavo Haavikko kirjoitti viimeiseksi jääneessä kirjassaan näin. Ajatellaan, että me rakastaisimme venäläisiä, Venäjää. Emme siis epäilisi ja vihaisi, vaan rakastaisimme kuin isoa veljeä. Kuin isoa veljeä. Mahdotonta tällä politiikalla, tällä luonteella, hän kirjoitti. Pessimistisesti. Mutta jätti kuitenkin toivon sanomalla, jonain vuosituhantena se voi olla totta. Haavikon tähtäin oli pitkällä, mutta sanonta jättää avoimeksi, millä vuosituhannella hän tarkoitti tämän voivan tapahtua. Ja naapurisuodassa me halutaan uskoa, että tietysti tällä vuosituhannella, että kun varjot väistyvät, me voisimme auttaa uuden naapurin syntymistä omalla tavallamme, omalta pieneltä osaltamme. Siinä kaikki. Onko puheenvuoroja? Kiitos.